ovet. Tässä ei tule vettä tässä kosissa. Ei tule, tämä on ihan kuiva. Nyt nosti mulla niin paljon.
vettä sisällä. Jatkaa!
tätä akavirralla ylös. Mikä se meni? Niin. Se pyssyy kato paikallaan. Oliko silleen, että onko tähän kuollut, tähän hukkunut joku tähän kosken kannotti kajakkimiehiä? Joo, sitä minä muistelen, joo. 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 Niin, siinkö koski muistuttaisi? Miten on sen koskikellunnan kanssa ollut koko kokkeella? Koskikelluntaa haluaa koko kokkeella. Mitäs pitkään siitä on, kun pääsee kyytiin takaisin, niin onko se sitten joku... No sanotaanko semmonen 400 metriä virran mukaan. Niin, että suut lähellä, ettei tarvitse paleta. Kyllä, poimittain kyyttiin, kun virta rauhoittuu ja sitten on kilometrin matka sieltä aukopaikalle päässä vaihtamaan vaatteet. Pitäisikö sitä mennä? No, aika paljon huopuu nyt tuossa. No, minä pikkusen kerron tuossa. Minä... Ei ole kypärää. Kuista ei tarvitse kypärää, et hyppää päällä tuonne. Ei ollut. Ei ollut tarvitse. Eli viitta aluksi pois. Se on ylimääräinen varuste. Lasketaan tuo kosken alakuosa normaalisti moottorilla ja riippusilla yläpuolella minä hiljainen vauhti, katsotaan käännäkö venne, siinä on vähän hankala kääntää keskellä koskea ja aina luvan sitten hypätä laajan yli, oikean laajan yli, ei pää eilä niin kuin sanoit, jalat elätään selälle, vähän syrjään venneistä ja heti semmonen kelluntaasento, jalat alavirtaan päin, selällään, mahdollisimman pinnassa, antaa virran viia. Parissa kohti virta saattaa painaa sinne rantaa kohti, pitää vähän seurata tilannetta ja tarvittaessa uija sinne keskiväylälle. Okay. Eipä siinä muuta. Se menee sitten nauhalle. Eihän tuo kato, kun se on hyvät kelluntaliivit on, niin sehän ei ole mennä vain. Thank you.
Mikä saa?